Bitcoin. Mm-hmm. Okei, nyt mä kerron teille, että miksi 1900-luvulla ilmasto lämpeni maapallolla 2 kertaa. Se perustuu 1572 ja 1604 supernoviin. Eli siellä oli 2 supernovaa, viimeisimmät meidän galaksissa. Ja ne aiheutti sen, että 1900-luvulla oli paljon auringonpilkkuja, vaikka ei olisi pitänyt olla. Ja se on helppo katsoa, katsotaan Wolfis, Byron, Maunerin ja Daltonin minimit, niin ne tulee täältä ihan matemaattisesti ja liittyy Neptunuksen kierrosaikaan 165 vuotta. Ja täältä kun mennään tänne, niin siellä olisi pitänyt olla pitkä auringonpilkutuen jakso auringossa, mutta ei ollut 1900-luvulla. Ja se perustuu siihen, että kun galaksin keskusta supermassiivinen kohde, se laajenee ja siitä työntyy ulos laajenevaa pimeää ainetta. Ja sitä työntyy auringon sisälle. Ja aina silloin kun Jupiter on täällä, niin sitten siellä auringon sisällä on vastapallon törmäyksiä. Ja auringossa on paljon uutta magneettista ainetta, joka lähtee työntymään auringon pintaa kohti. Mutta se ei saavuta pakonopeutta, jos ei saa apuja muita kaasuplaneetoilta. Kaikki Saturnus, Uranus ja Neptunus vaikuttaa, mutta Uranus ja Neptunus on isossa roolissa sen takia, että ne on linjautunut tänne toiselle puolelle aurinkoa. Tämä voi, jokainen voi tsekata, jos haluaa, niin ne on ollut tuolla, sitten 165 vuotta tuolla. Tämä tulee hajoamaan jossakin vaiheessa silleen, että sen linjautuminen tapahtuu täällä muualla, mutta Uranuksella menee 40 vuotta tänne ja Neptunuksessa yli 80 vuotta. Eli siellä on ollut pitkään semmoinen tilanne, että nämä Jupiterin aikaansaannukset auringon sisällä ei ole saanut jeesiä. Ja sitten täältä voidaan katsoa, miten se menee matemaattisesti. Ja se on, en yhtään ihmettelisi, vaikka joku olisi ennustanutkin tämän jälkeen, kun on ollut tietoa näistä, että pitäisi tulla pitkä auringonpilkutun jakso, mutta ei tullut. Eli sitten se teoria on vaan hylätty, koska se ei toiminut. Mutta siinä ei ole ymmärretty sitä juttua, että mihinkä tämä homma perustuu. Aurinko on semmoinen laavalampumainen systeemi, joka saa uutta ainetta sisälleen. Ja sitten työntyy auringonpintaa kohti. Ja aika ei ole, se pääsee auringonpinnalle asti. Silloin syntyy auringonpilkkuja. Jos ei pääse, sitten niitä ei ole pitkä aika. Ja nämä supernovat, Jeesus, se on niin pitkä viive, että Jupiterin aikaansaannokset auringon sisällä, niin sieltä voi olla se jopa 330 vuotta se työntyminen kohti auringon pintaa, ennen kuin ne pääsee sinne auringon pinnalle asti. Ja laavalampumaisella ilmiönä, niin pääseekö vai ei. Sitten meillä on tämä lyhyt sykli auringossa, joka on uutisoitu 2015, 330 päivää. Niin jos pistetään kiviplaneettojen kierrosajat yhteen, 1363 päivää, jaetaan 4, niin saadaan tulokseksi 340,75. Se on vain 10 päivän ero. Minä ennustanut, kun mä kuulin tästä, niin minä ennustin, että pidemmällä tarkastelulla tämä lyhyt sykli tarkentuu 340 päivää. Eli se, siinä on se kiviplaneetti saa samaa ilmiön aikaa kuin kaasuplaneetit. Ja kaasuplaneetilla se Jupiter on isossa roolissa. Jupiterin kierros on aika 12 vuotta. Siinäkin on se periaate, että sieltä on tulossa kohti auringon pintaa niin kuin näitä Jupiterin aikaansaannoksia, niin niiden aikaväli on se 12 vuotta. Mutta sitten kun niiden vauhtia kiihdytetään muiden kasvuplaneettien toimesta, niin saa edellä meneviä kiinni. Eli ne ikään kuin pakkautuu, niin kuin aallot pakkautus, kun saavat jeesiä. Mutta sitten kun eivät saa jeesiä, niin sitten ne sieltä ei tule ollenkaan. Eli siitä tulee se 11 vuotta, koska Jupiterin aikaansaannoksia on lähelle pintaa päässyt jo, ja sitten syvemmällä olevat saa enemmän apuja, niiden vauhti kiihtyy enemmän kuin ne pintaan tulevien, ja ne saavuttaa niitä, ja sitten se on se 11 vuotta. Ja sitten jos puhutaan niin kuin Jupiterissa, niin Jupiter on tällä alueella, auringon ja galaksin keskustan välisellä, niin Jupiterin sisällä on myös niitä vastapallon törmäyksiä. Se selittää tämän Jupiterin punaisen pilkun. Eli sekin saa koko ajan siitä. Jupiter saa uutta ainetta. Ihan niin kuin maapallo saa uutta ainetta. Maapallossa nämä ilmiöskurrikaanit ja tornadot perustuu siihen, että maapallon keskustaan tulee uutta ainetta. Sitä on kiinteätä ainetta, mutta kaasuna ja jopa vesihöyrynä tulee hirveällä painilla sieltä ulos. Ja se on sitten sen hurrikaanin silmä. Tai sitten jos tulee mantereella, niin sitten se on tornado.
Ja sitten taas eteläisellä mantereella syklonit ja mitä se on sykloni ja sitten siellä on sanopa nyt hurrikaanit ja tornadot, sitten on syklonit ja en saa nyt kiinni sitä sanaa, mutta kuitenkin taifuuneja. Tämä on ihan simppeli juttu. Nykyteoriat, roskakorriin, ei ole vetäviä voimia, ei avaruus mitään kaareo eikä laine. Atomit ja ytimet laajenee, kierrättää lannoa pimeää työntävää voimaa, jossa syntyy rekisteröitävissä oleva elektroni ja fotoneet, jotka myös laajenee. Ja laajenevan valon aallot, jotka on pimeitä meille, niin vuorovaikuttaa keskenään, kiihdyttää toista laajenemista. Sen takia laajenevan valon vauhti kiihtyy koko ajan samassa suhteessa kuin aineet ja valot laajenee. That's it. Google Savorinen.